Joo, tässä taas. No, kuten useimmat varmaan huomaa, olen tässä alkanut vetäytyä vähän joulut tauolle. Että nyt en aio enää tehdä nyt vähän aikaa, ainakin nyt, kun nyt ainakin muutamia päiviä pitää tässä ennen joulua ja joulun jälkeen vähän niin kuin, että en ole tekemässä uusia videoita ja muita vastaavia, vaikkakin maailmalla on paljon tapahtuneita. Mutta en nyt viittisi näissä kaikista ikävimmistä uutisista ja muista nyt puhua tällaisena aikana. Koitan nyt keskittyä siihen sukulaisten, ystäviä ja muiden vastaavien hoitoon tässä vaiheessa ja pistämässä paikkoja jouluvalmiuteen ja muita ja varmistamaan, että nuoremmilla ja vanhemmilla sukulaisilla, ystävillä ja muilla on oikein mukavaa joulutiedossa. Joten toivotan kaikille kuuntelijoille ja muiden katsojille ehkä ja tilaajille oikein mukavaa ja rauhallista joulua. Palaamme myöhemmin asiaan. Jatkoja.